Olemme Helsingin ja Espoon rajalla tai sen alapuolella 35 metrin syvyydessä merenpinnasta siinä Koivusaaresta vähän länteenpäin ja Espoo on siis tuolla takana. Musta on valtavan tärkeää, että kaikki se osaaminen ja tieteen, taiteen ja talouden yhdistäminen, mitä Keilaniemessä, Otaniemessä ja Tapiolassa on, niin saadaan hyvällä tavalla kytkeytymään tähän metropolialueeseen. Meillä on ollut hyvä yhteistyö ja hanke on kovin merkittävä. Länsimetrolla tulee olemaan erittäin keskeinen rooli pääkaupunkiseudun liikennejärjestelmässä. Yli 20 kilometriä tunnelia on syntynyt. It's very good and very nice and polite to say few words and to thanks. Täytyy olla ylpeä, kun olemme ensimmäisenä maailmassa tehneet metrotunnelin Espoon ja Helsingin välillä. Ampujat, olkaa hyvä. 1, 2, 3. Saaresta Matinkylään. Hyvää matkaa! Hyvää matkaa! Länsimetro.